Mitä himputtia? Mikä? Summerpuun panderolli. Hoida mut! No mä hoidan. No, no moro, Benjamin. Moro. Hei, miltäs toi sun kesäkuun näyttää? Kesäkuun 10. päivä. Moro. No hei, tuukko tänne Samurbuumiin esiintyy? Moro. Ai tuut vai? No niin, mahtavaa. Nähdään siellä sitten. Moro. Jes, se on moro. Moro. Kohta muuten varmaan sataa. Kohta sataa. Mä otan tän mukaan. No niin. Hei, mutta kun let's go ja baan. Huhhuh. Oi Kurikanmäki ja sen portaat. En mä muista, että niitä on näin paljon. Ei auta muuta kuin lähtee dallaa ylöspäin. Semmoinen. Siitä. Naps! Ui. Noin. On. Periltu! No moro, Pete. Ei, onko sulla kalenterissa tilaa 10.6. Summerboomille? Periltu! Ai on tilaa? Periltu! Noniin, hei, nähdään silloin sitten siellä Summerboom. Periltu! No se on moro. Periltu! Summer Boom lauantaina 10.6. kello 18 alkaen keskusurheilukentällä Pirkkalassa.